Rajan kirot olivat 1500-luvulla köyhdyttäneet Parikkalaa. Tuolloin Parikkalasta sanottiin, että jos sen ylle levitettäisiin katto, saataisiin aikaan suuri vaivaistalo. Vielä 1800-luvulla elintaso oli alhainen. Käyttökelpoiset viljelysmaat olivat mäkisiä ja kivikkoisia. Alavat maat taas puolestaan vetisiä soita, jotka houkuttelivat hallan tuhoamaan senkin vähäisen sadon, mikä niistä oli irti saatu. Maan hallituskin kiinnitti huomiota pitäjän suureen köyhyyteen ja suositteli parannuskeinoksi muun muassa järven laskua. Valtion toimesta asiaan ei kuitenkaan ryhdytty, vaan pitäjäläiset paneutuivat omatoimisesti talkootyönä laskemispuuhiin. Suurin lasku suoritettiin 1830-luvun alussa, pienempiä myöhemmin. Simpelettä ja muita järviä laskettiin koskia perkaamalla ja kanavia kaivamalla. Työhön käytettiin ainakin 19 000 miestyöpäivää. Hallan tuhot vähenivät. Elintaso alkoi nousta. Orraitsaaren takana on tämä merkillisen näköinen kivi. Kalastajan airon korkeudesta saa kuvan, miten korkealla vedenpinta oli ennen järven laskua vuonna 1829. Järvien laskut toimivat myös teollisen kehityksen kannustimena. Paljastui muun muassa keramiikkateollisuuden käyttöön soveltuvaa savea. Majuri Jakob Fredrik Lagervall perusti Koitsanlahteen fajanssitehtaan. Sen tuotteita on tiettävästi enää pari kappaletta jäljellä. Aikanaan ne olivat arvostettuja. Muun muassa Runebergin kotiin oli hankittu fajanssitehtaan tuotteita. Kaskiviljelyä harjoitettiin aina 1890-luvulle asti, mikä näkyy vieläkin metsätaloudessa rehevinä koivikkoalueina. Metsätalouden merkitys tulonlähteenä alkoi kasvaa, kun kaskiviljely väistyi. Maatalouden tuotteita markkinoitiin läheisiin kaupunkeihin, Viipuriin ja Pietariin. Simpeleen siika ja Parikkalan voi olivat herrasväen pöytiin tavoiteltuja herkkuja. Rahdin ajo Pietariin muodostui monelle parikkalalaiselle ammatiksi. Karjalan rata valmistui vuonna 1906. Se nosti puun hintaa ja pitäjän elintasoa. Vielä 1950-luvulla suurin osa parikkalalaisista sai elantonsa maa- ja metsätaloudesta. Jalostus- ja palveluelinkeinot ovat viime vuosikymmeninä myös täällä vallanneet elintilaa. Maatilojen lukumäärä on vähentynyt, samoin niillä työskentelevä väestö. Parikkalalaisen keskivertotilan pinta-ala on runsaat 40 hehtaaria, josta peltoa on 15 ja metsää 26 hehtaaria. Viime vuosina on sikatalouden merkitys voimakkaasti kasvanut. Kehitys on siihenkin tuonut uusia mahdollisuuksia. Niinpä esimerkiksi Reino Huotilaisen tilalla on sijainhoito ohjelmoitu ATK-laitteille. Ruokintalaite on sitten yhteydessä tähän laitteeseen.
kaateistoon ja sisältä tehdään varsinaiset muutokset, mitä tässä ruokintaohjelmaa tarvitsee tehdä. Parikkala on vanhastaan tunnettu ravipitäjä. Vielä tänäänkin moni tila saa ravitallistaan lisää tuloja. Lauhkean laatokankarjalaisen ilmaston vuoksi voidaan Parikkalassa viljellä vaativiakin erikoiskasveja. Sokerijuurikkaasta, rypsistä ja jopa sinapista saadaan oivallisia satoja. Vireä ja vahva maatilatalous on Parikkalan kunnan elinkeinorakenteen, maaseutuelinkeinojen ja maaseudun kehittämisen tukipilareita. Metsätalouden osuus tulonlähteenä on merkittävä. Se on noin 16% maatalouden ansioista. Rehevä laatokankarjalainen luonto toisaalta vaikeuttaa perinteisen metsätalouden harjoittamista. Toisaalta se saattaa olla tulevaisuuden suuri voimavara. Täällä kasvavat runsaasti luonnonvaraisina kotimaiset puolijalopuut, leppä, pihlaja ja haapa. Sekä pohjoisimmilla esiintymisalueillaan tammi ja pähkinäpensas. Peltoviljelyn ansiosta maanviljely tehostui ja ensimmäiset niin sanotut saunameijerit tulivat Parikkalaan 1890-luvun alussa. Vuonna 1931 perustettiin Särkisalmen meijerisaareen ensimmäinen usean kylän yhteinen meijeri. Siitä lähtien meijeriteollisuudella onkin ollut huomattava merkitys Parikkalan elinkeinoelämässä. Tänään täällä valmistetaan maailmanmainetta niittänyttä suomalaista emmentaalijuustoa noin 4 miljoonaa kiloa vuodessa nykyaikaisessa tuotantolaitoksessa. Markkinat tälle pastoroimattomasta maidosta valmistetulle tuotteille löytyvät Keski- ja Etelä-Euroopasta.
Parikkala on varsinainen maitokunta. Esimerkiksi tätä Parikkalassa kehitettyä konelehmää lypsetään eri puolilla Suomea. Sipi Ahokkaan myötä huopateollisuus tuli Parikkalaan ja Suomeen vuonna 1896. Ensisijaisesti huopatossuja valmistavia yrityksiä Parikkalassa toimi parhaimmillaan useita. Parikkalan viimeinen huopatossutehdas Jantuset osakeyhtiö sulki ovensa lopullisesti vuonna 1988. Puukenkien kulta-aikaan 1970-luvulla Parikkalassakin toimi puukenkätehdas. Simpeleen paperitehdas perustettiin vuonna 1897 silloiseen Parikkalan pitäjään. Nykyisin yhtyneet paperitehtaat osakeyhtiöön ja Repola-konserniin kuuluva tehdas työllistää noin 700 henkilöä,
ja on siten seutukunnan suurin työllistäjä. Elinkeinoelämän vilkastuminen vuosisadan vaihteessa johti Parikkalassakin useiden sahojen perustamiseen. Ensimmäisen rakensi Sanfrid Hasselqvist Helenan saareen vuonna 1888. Arturi Helenius puolestaan perusti Särkisalmen sahan 4 vuotta myöhemmin. Keskustaajaman kuvaan kuului Juselius-säätiön sahalaitos usean vuosikymmenen ajan. Myöhemmin se vaihtoi monesti omistajaa, toimien muun muassa Karjalan metsätuotteen nimellä sekä Parikkala Oy:nä. Parikkalan taloudelliselle kehittymiselle antoi erityistä vauhtia Viipuri-Elisenvaara-Savonlinna rautatien valmistuminen vuonna 1906. Sotakorvausten toimittamisen loputtua 1958 rautatieyhteys Neuvostoliittoon katkesi. Taloudellinen kehitys on kaikkialla riippuvainen hyvistä liikenneyhteyksistä, jotka Parikkalassa ovat todella toimivat. Valtatie numero 6 Helsinki-Joensuu valmistui 1960-luvun taitteessa. Muutamia vuosia myöhemmin otettiin käyttöön valtatie numero 14 Savonlinnaan päin. Rautatie Helsinki-Joensuu sähköistettiin vuonna 1988, mikä merkitsi erittäin nopean liikenneyhteyden saamista Parikkalan keskustasta suoraan pääkaupungin sydämeen. Toisaalta tämä vanha tekijä eli liikenteellinen hyvä sijainti, valtatie 6, rautatie kulkevat kunnan halki ja muodostavat erinomaisen yhteyden Etelä-Suomeen ja erityisesti omaan läänin satamiin sitä kautta Eurooppaan. Ja kun vielä tuon raja on muodostunut esteestä erinomaiseksi mahdollisuudeksi, niin mä kuvittelen, että senkin varaan voidaan aika paljon rakentaa. Edellyttäen tietysti, että kehitys Venäjällä on rauhallinen, silloin mahdollinen rajanylityspaikka ja toinen rajanylityspaikka niin ovat erittäin hyvät edellytykset lähialueyhteistyölle Karjalan kanssa ja miksei Venäjälle pidemmältikin. Parikkalankin elinkeinorakenne on voimakkaasti painottumassa palveluammattien suuntaan. Se onkin kuntamme asukkaita eniten työllistävä sektori tällä hetkellä. Parikkalalaiset rakennusyritykset muuttivat kuntamme ilmettä merkittävästi 1970-luvulta lähtien. Rakennustoiminta sekä asuin- että liikerakentamisessa oli vilkasta. Paikallisesti alan suurin yritys, rakennustoimisto Kari Niiranen osakeyhtiö, työllisti parhaimmillaan lähes 100 henkilöä. Liimapuuta sekä teollisuus- ja urheiluhalleja valmistava tehdas aloitti toimintansa 1970-luvun alussa. Suomen talonteollisuus osakeyhtiön omistuksessa yritys työllisti 1980-luvulla vuosittain yli 90 henkilöä. Vuonna 1993 toiminta siirtyi parikkalalaisten yrittäjien omistamalle Oy Parexwood Ltd:lle. Taloteollisuus Parikkalassa sai alkunsa jo sotien jälkeisinä vuosina. Karjalan metsätuotteen yhteydessä täällä toimi silloin puutalotehdas, joka valmisti elementtitaloja sotakorvausteollisuuteen.
Parikkalan konepaja osakeyhtiö aloitti toimintansa 1984. Yritys valmisti aluksi teräshallielementtejä, mutta erikoistui myöhemmin teollisuuden erikoisrakenteisiin. Tiloissa aloitti toimintansa Karjalan konepaja-osakeyhtiö vuonna 1993. Vaatetusteollisuustuotanto käynnistyi Parikkalassa 1980-luvun alussa. Maailmalla parikkalalaista vaatevalmistusta esitellään tänä päivänä Voglia tuotemerkin alla. Meijeritoiminnan lisäksi elintarviketeollisuutta edustavat useat leipomot. Parikkalan pikapullan markkina-alue ulottuu valtakunnan eri osiin. Rajan läheisyys on monelle parikkalalaiselle myös työllistävä tekijä. Liki 70 henkilöä saakin toimeentulonsa erilaisista tehtävistä rajavartiolaitoksessa. Parikkala on tänään seutukunnan taloudellis-hallinnollinen keskus, jonka yksityisiä ja julkisia palveluja käyttää 80 000 asukasta Parikkalasta ja ympäristökunnista. Julkisten palvelutoimintojen lisäksi katukuvaa hallitsevat päivittäistavarakaupat, pankit ja monet erikoisliikkeet. Thank you.
Maalaispitäjässä kun ollaan, keskustan erikoisuutena on suurta aluetta palveleva mylly, jonka jauhotustuoreet jauhot ja ryynit ovat kuluttajan ostettavissa myllykahvilasta. Parikkala on myös merkittävän itäsuomalaisen huonekaluketjun Kaluste Vehviläisen keskus ja kotipaikka. Interessiert Sie das, dass das Kalevala für Kinder ist, dass wir uns damit beschäftigen? Gut. Im Parikkala ist mir vor allen Dingen aufgefallen, dass Sie sehr schöne Gullideckel haben. Das wird der Tod sicherlich verwenden können. Das ist ein spezielles. Myös matkailu on huomattava työllistäjä. Kertyyhän paikallisissa hotelleissa ja lomakylissä yhteensä 32 000 maksullista yöpymisvuorokautta vuodessa. Matkailijat ovat lisäksi tärkeitä kauppapalvelujen käyttäjiä. Heidän ansiostaan usean parikkalalaisen kauppaliikkeen suurimmat liikevaihdot syntyvät matkailusesongin kesäkuukausina. Parikkalasta matkailija saa monenlaista matkaevästä. Kuntoa kylpylästä, vaihtelevilta lenkkipoluilta kesällä ja talvella, maittavaa ruokaa ja hengenravintoa. Majoituksen voi valita mieltymyksen mukaan hotellista, lomakylästä tai lomamökistä. Matkailijoita houkuttelevat tapahtumat ovat luontava osa parikkalalaisten elämää. Kädentaidot elävät perinteistä, uusista ideoista ja paikallisista raaka-aineista. Toivo Poutanen valmistaa lapikkaita ja lipokkaita käsityötaitajan vahvalla perinteisellä ammattitaidolla. Katri Markkasen silkkitöihin on löytynyt vaikutteita Kaukoidästä, Tyrjänkylältä tai Siikalahden lintukosteikosta. Pitopalvelu Paula ja Pentti Hinkkanen jalostaa paikallisia tuotteita vaativimpiinkin tilaisuuksiin. Että Parikkalassa yrittämisen perusedellytykset sinänsä on kunnossa. No joo, pannaan palvelut. Parikkalan Tästä näette oikein tyypillisen rikkaruohon kasvutavan. Kattokaahan. Viepäs otan irti. Tämmönen on multa.
Kirjolan alueelle rakennettu teollisuusraide on olemassa olevien yritysten vahvuuksia ja uusien yritysten mahdollisuuksia. Rajanylityspaikan myötä sekä maantie- että rautatieyhteys Parikkalasta Petroskoihin avaa Karjalan portit koko eteläiselle Suomelle. Raja ei enää aukea railona. Se on valtaväylä uusiin mahdollisuuksiin.